Hei, mä olen tosiaan Heidi Jauhiainen, niin mä haluan kertoa teille tämmöisestä ihan uudesta projektista nimeltä Semanttiset kentät akkadinkielisissä teksteissä. Tämä projekti on Suomen Akatemian rahoittama ja se alkoi vasta nyt tämän syksyn syyskuussa tänä vuonna siis ja kestää 4 vuotta. Meillä on tutkimusjohtajana Krister Lindén. Saana Svärd on meidän assyriologian asiantuntija. Mä itse olen egyptologi ja tietojen käsittelytieteilijä. Lisäksi meillä on Tommi Jauhiainen, joka tekee väitöskirjaa tekstin kielen automaattisesta tunnistamisesta. Nyt kun me puhutaan akkadinkielisistä teksteistä, niin silloin me puhutaan muinaisesta Mesopotamiasta. Eli maantieteellisesti me ollaan nykyisessä Irakissa, tuolla Tigris ja Eufrates jokien laaksoissa. Ja ajallisesti tuolla pari tuhatta vuotta ennen meidän ajanlaskun alkua. Ja nämä akkadinkieliset tekstit on kirjoitettu nuolenpääkirjoituksella, eli tämmöisellä pienellä kepillä näitä merkkejä kirjoitettiin savitauluihin yleensä, jotka sitten kovetettiin. Ja sitten nämä semanttiset kentät, mitä me tutkitaan näissä akkadinkielisissä teksteissä. Nyt meistä jokainen osaa luokitella asioita. Me voidaan luokitella päärynät hedelmiksi ja metsämansikka marjaksi. Mutta nämä semanttiset kentät on tämmöinen vielä laajempi asia. Eli jos me ajatellaan hedelmiä kauppatavarana, meille tulee ehkä mieleen myyjä, hinta, ehkä joku pakkaus, mihin se on pakattu, tuottaja ja niin poispäin. Jos me taas ajatellaan hedelmiä ruokana, meille tulee semmoisia mieleyhtymiä kuin maku, ehkä tarjoiluastiat ja ravintoarvo. Eli tällä samalla asialla, hedelmillä, voi olla tämmöisiä erilaisia kenttiä, riippuen siitä, että missä kontekstissa ne on. Vähän erilainen merkitys tavallaan. Nyt meidän assyriologi Saana Svärd on tutkinut niissä akkadinkielisissä teksteissä, että minkälaisia merkityksiä ja minkälaisissa konteksteissa esimerkiksi sana hevonen esiintyy siellä. Nyt jos me Suomessa ajatellaan hevosta, niin meille tulee ehkä mieleen maatalous tai kulkeminen paikasta toiseen, ainakin noin niin kuin ennen vanhaan. Nykyään ehkä enemmän tämmöinen harrastustoiminta tai hevosurheilu. Mutta siellä muinaisessa Mesopotamiassa näiden akkadinkielisten tekstien perusteella näyttäisi siltä, että siellä tämä hevonen oli enemmän tämmöinen armeijaan liittyvä asia. Lisäksi se oli arvokas, joten se liittyy tämmöiseen varallisuuteen ja myös sitä kautta niin kuin tämmöinen kauppatavara ikään kuin. Eli näillä asioilla voi olla erilaisia semanttisia kenttiä eri paikoissa ja eri aikoina. Semanttisia kenttiä voi tutkia myös abstrakteista asioista. Meidän assyriologi haluaisi tietää, että kun siellä akkadinkielisissä teksteissä on useita eri sanoja, jotka sitten assyriologit kääntää englanniksi sanalla power, valta. Että mikähän ero niillä sitten niin kuin oli siellä, oliko niillä joku ero, ja mitä ne muinaiset mesopotamialaiset ajatteli näistä eri sanoista, kun ne käytti niitä. Nyt tämmöisiä semanttisia kenttiä voidaan
tutkia sitä kautta, että tarkastellaan niitä sanoja, joiden kanssa se sana esiintyy. Ja eri sanojen kanssa esiintyvillä sanaesiintymillä niillä voi olla sitten eri, tosiaan hieman eri merkitys. Ja tässä meidän projektissa me tosiaan halutaan niin kuin tutkia näitä sanojen erilaisia semanttisia kenttiä, erilaisia merkityksiä eri konteksteissa, nimenomaan näissä akkadinkielisissä teksteissä. Ja tämä meidän aineisto on tosiaan tätä nuolenpääkirjoituksella kirjoitettua tekstiä. Ja me ollaan saatu tekstejä tämmöisestä projektista nimeltään The Open Richly Annotated Cuneiform Corpus, eli lyhyemmin ORAC. Ja ORAC on semmoinen projekti, johon on koottu yhteen eri puolilla maailmaa erilaisissa projekteissa julkaistuja nuolenpääkirjoituksella kirjoitettuja tekstejä. Ja ne on koottu yhteen paikkaan ja julkaistu netissä. Eli assyriologit pääsee sinne yhteen paikkaan katsomaan niitä tekstejä. Ja tämä aineisto me ollaan saatu meidän tutkimusta varten. Nyt ORAKissa nämä tekstit on julkaistu samalla lailla kuin ne julkaistaan kirjoissa tai artikkeleissa. Eli siellä pitää olla se teksti kokonaisuudessaan. Se on muunnettu ne nuolenpäämerkit latinalaisiksi tämmöisiksi kirjaimiksi, sanoiksi ikään kuin. Ja sitten siellä tietysti pitää olla se käännös siihen tekstiin. Ja ainakin osassa on sitten vielä metatietoa niistä sanoista, sanaluokkaa ja sanakohtaista käännöstä ja tämmöistä. Ja tietysti tärkeä myös linkki valokuvaan siitä alkuperäisestä tekstistä, savitaulusta. Nyt ORAKissa voi myös tehdä hakuja, sanoja hakea sieltä. Sieltä voi tehdä monimutkaisiakin hakuja. Ja silloin saa hakutulokseksi linkkejä takaisin niihin eri projekteihin, mitä siellä on siellä ORAKissa. Ja siellä sitten taas pääsee eteenpäin niin kuin niihin varsinaisiin teksteihin, jossa se kyseinen sana, haettu sana esiintyy. Ja päästään sinne alkuperäiseen tekstiin, se koko teksti. Ja meidän assyriologi, joka on sitten yrittänyt näitä eri sanojen merkityksiä ja erilaisia käyttöympäristöjä tutkia, niin hän on sieltä sitten käsin ottanut niitä tekstejä ja pistänyt johonkin Exceliin, ja että hän pystyy vertaamaan niitä tekstejä keskenään, että minkälaisia käyttöympäristöjä ja käyttöjä niille sanoille on. Ja tämä on ihan hyvä menetelmä silloin, jos tutkitaan jotain harvinaista sanaa, jota on vain 20 kappaletta siellä koko aineistossa, ja sä pystyt sen tekemään käsin, ei siinä mitään. Mutta meidän projektissa me halutaan käyttää kieliteknologian menetelmiä, eli tämmöisiä automaattisia tietokoneella tehtyjä hakuja ja analyysejä näille tälle aineistolle ja sanoille. Ja silloin me pystytään tekemään tätä myös niille yleisemmille sanoille, eikä vaan niille harvinaisille. Mutta ihan ensimmäiseksi tänä syksynä se, mitä me ollaan tehty, niin me ollaan viety, tai itse asiassa me ollaan viemässä tämä meidän aineisto kielipankkiin. CORP-käyttöliittymästä pääsee nyt katsomaan ORAKissa olevia tekstejä. Ja CORPissahan on se hyvä puoli, että kun sieltä hakee jotain sanaa, tässä mä oon hakenut sanaa kuningas, king, kuningas, ja sitten sieltä tulee hyvin nopeasti ne
lauseet, jossa se sana esiintyy, niin tällä lailla allekkain, jolloin niitä pystyy helposti vertaamaan keskenään. Ja tosiaan niin kuin isojakin hakuja pystyy nopeasti tekemään. Tämä on nyt vain yksi projekti siellä Orakin sisällä, josta olen hakenut, ja sieltä on tullut melkein 10 000 osumaa tälle kuningassanalle. Mutta tosiaan tämä näkymä on vähän sama kuin se, mitä meidän assyriologi tekee, on tehnyt käsin. Eli tällä pystyy tosiaan korpilla sitten näitä isompiakin aineistoja ja sanoja, useammin esiintyviä sanoja tarkastelemaan. Ja hyvä puoli korpissa on se, että siellä tosiaan on sivussa toi palkki, jossa näkyy aina sen valitun rivin, lauseen, se tiedot siitä tekstistä, missä se esiintyy. Ja sitten valitusta sanasta nähdään myös näitä lisätietoja, tässä esimerkiksi perusmuoto ja sanaluokka, sanan käännös. Ja meidän tapauksessa sieltä löytyy myös ne nuolenpäämerkit, jolla se sana on kirjoitettu. Tuolla korpissahan pystyy sitten myös niin kuin nopeasti muokkaamaan ja supistamaan sitä hakuaan. Tämä on nyt ihan vaan tämmöinen nopea esimerkki, minkä mä tein, että hain sitä merkkiä lugal, jolla se kuningas kirjoitetaan, sitten mikä tahansa sana ja sitten sana, jonka käännös on servant, palvelija. Ja sitten tulee taas mukavasti allekkain ne kaikki esiintymät ja niitä pystyy tarkkailemaan siellä ja tutkimaan. Ja toki siis saa pienemmäksi sitä hakua sieltä rajattua. Nyt se, mitä me tehdään seuraavaksi, kun me on saatu nämä tekstit kaikki tuonne korppiin, niin me käytetään korppia hyväksemme ja etsitään sieltä sanoja, joilla me voitaisiin testata erilaisia kieliteknologian menetelmiä, joilla näitä semanttisia kenttiä pystytään etsimään. Mahdollisesti joudutaan jotain itsekin rakentamaan. Mutta me tarvitaan niin kun testiaineistoa. Ja yksi semmoinen, mikä meitä kiinnostaisi, on etsiä sanoja, jotka tarkoittaa puhumista. Ja tehdä niillä testejä ja katsoa, että minkälaisia semanttisia merkityksiä ja kenttiä niillä on näissä akkadinkielisissä teksteissä. Ja erityisesti meitä kiinnostaisi, että onko jotain eroa siinä, kun miehet ja naiset puhuvat. Tämmöistä toivotaan, että me saataisiin sieltä selville. Tämmöisiä semanttisia kenttiä ei ole aikaisemmin etsitty, ainakaan tämmöisessä laajuudessa eikä automaattisin menetelmin näistä akkadinkielisistä teksteistä, joten me tosiaan niin kuin tarvitaan sitä testaamista, että millä ne saadaan, millä parametreillä sieltä parhaiten saadaan ne parhaat tulokset. Ja siinä vaiheessa taas, kun me testataan, niin sitten meidän assyriologi voi mennä korppiin ja katsoa sieltä niitä tuloksia, että mitä mieltä hän on assyriologina, että mitä tässä sanotaan ja vastaako meidän automaattisen analyysin tulokset hänen tuloksiaan ja tarviiko sitä vielä säädellä ja mihin suuntaan. Eli CORP tulee todennäköisesti olemaan kovassa käytössä ainakin meidän projektin aikana. Tossa.